Tavallaan yksi mun isoimmista syyllisyyden tunnoista tulee siitä, että mä en ole töissä. Ja sitten salaa mä en ole varmaan itselleni ikinä myöntänyt, että mä en varmaan ikinä halua töihin. Mutta mistä sitten pystyy tunnistamaan löyhän työmoraalin ja kovat ajat luovat kovia ihmisiä, jotka sitten raaasti kädentyöllään rakentavat meille paremman tulevaisuuden, jotta me voisimme olla pehmeitä ihmisiä. Ja sitten toisaalta taas syrjäytyneen mieli on tulessa kastettu, että siinä joutuu paljon taistelemaan henkilökohtaisten demonien kanssa. Ja vuosien edetessä ne kauhut vaan pahenee. Mielen romahdus ja sen sellainen. Ja niin tässä niin kuin painitaan todella läheisesti semmoisten henkilökohtaisten demonien kanssa, että yksi keskeisimmistä lyömäaseistahan on se ja eriarvoistamisen mahdollisuus ja se, että ei pidetä minään, on se, että menet töihin. Ja joskus se onkin semmoinen vatsan pohjasta sieppaava kahvipöytäkeskustelu. Että mä muistan silloin, kun mulla oli kova fitness level, mä olin varmaan 20 kiloa kevyempi ja me istuttiin jossain ehkä vähän kaljanhuuruisessakin baaripöydässä ja siellä oli yksi naisihminen ja hän konfrontas, hän niin kuin oikein laittoi kovaa vastaan silleen, että hän ei voi ymmärtää niitä ihmisiä, jotka eivät käy töissä. Ja mäkin olen joutunut miettimään, että jos kerran mä voin puhua ja mä voin kävellä ja mä voin heiluttaa käsiäni, niin eikö mun pitäisi olla töissä? Ja ihmiset voi kehottaa sua joko lempeästi menemään töihin tai ne voi saada sut vihaamaan itseäsi omalla retoriikallaan siitä, että kun sit kun on näitä kovia miehiä, niin kovat miehet on silleen, että mä haluun, kato sekin, sitäkin on toisteltu jo kuolemaan asti sitä, mene töihin. Tämä on siis uusi video uusille tilaajilleni työttömyydestä. Ja siis mä oon niin pussy ass, NPPP-sana, että mut niinku sledke hämmäröi tässä seuraavalle vuosituhannelle, jos mä joutuisin tosimiehen kanssa kasvokkaan, joka sanoisi, että sä meet sinne töihin. Ja vielä tässä yhteiskunnassa ei ole sellaista pakottavaa elementtiä konstruoitu, että se tyyppi tulisi niinku silleen ovelle, niin sitä odotellessa. Mulla on työpakote, työnhakupakote on. Ja mä oon käynyt A-klinikalla, psykiatrilla vai psykologilla pari otteeseen, psykiatrisella sairaanhoitajalla vai mikä matalan kynnyksen jutulla. Ja välillä mulla on ollut paskempia kausia. Ja totta kai tubettaminen on semmoinen, että tässä kanssa pelkää hirveästi kommentteja. Ja siitä tulee damakea just siitä kommentoinnista paljon. Ja psyykkistä damakea. Ja mut pakkohan, siis onko se silmän lumetta? Vitsi, meidän pitäisi lukea se yksi kommentti, tiedätkö? Ja me luetaankin se, kun mä tiedän, että tää on semmonen video, mistä voi saada myös paljon pahaa itselleen aikaiseksi, niin mä otan pienen niin kuin puolustusamuletin nyt kaulaani. Kun mä tiedän, että kun mä matkustan tänne pimeään tyrmään, niin mä tarviin sen jalokiven kaulaani, mikä valaisee mua pimeässä yössä. Joten hetkinen, mä haen sen meille. Silloin kun tulee työllistymisdemonit täysillä kimppuun, että miksi tuommoinen työkykyinen El Bastardo ei ole töissä, välttelee vaan vastuutaan, niin silloin meidän on aika lukea evoluutiomiehelle tullut kommentti. Tämä on työttömyysvideo. Köhö.
Haluan sanoa Petri sen, että sussa ei ole mitään vikaa eikä siten myöskään korjattavaa. Maailmankaikkeus hyväksyy kyllä sut kyllä just tollasena kuin oot, mutta tässä kiireyhteiskunnassa asuvat ihmiset eivät ehkä pysty kokemaan empatiaa ihmistä kohtaan, joka syystä tai toisesta eivät ole tai näyttele olevansa hyvinvoivia, oravan pyörässä juoksevia, näennäisen onnellisia ihmisiä. Ehkä kuvittelet itse olevasi jotenkin tosi pohjalla, mutta et todellakaan ole mikään poikkeus. Ihmiset voivat todella pahoin tässä ajassa, ja nykypäivänä ei ole tavatonta, että jo teini-ikäinen on burnoutissa tämän jatkuvan myllytyksen takia. Myöskin esimerkiksi työssäkäyvät perheelliset ovat ihan lopussa, mutta saavat jollain hämättyä itseänsä ja jotenkin sinnittelevät menossa mukana. Mahdollisesti siksi, että ei tiedä mitään muutakaan kuin tähän on opetettu. Tämä on se unelma, mikä heille on myyty. Itselleni on asiat alkaneet loksahtelemaan paikalleen, kun olen oppinut rauhoittamaan mielessäni jatkuvasti jylläävän ajatusvirran ja tätä kautta päässyt siten ns. Elävään hetkeen kiinni. Ajatusvirta saa vellomaan menneessä ja jatkuvasti suunnittelemaan tulevaa ja nykyhetki jää elämättä. Kaikki korulauseet, kuten elä hetkessä, ja vastaavat ovat tosi nerokkaita, kun sen oivaltaa, mutta nykyajan ihmisen on vaikea oivalluksia saada, kun elämä on pelkkää työntekoa, stressiä ja näiden tasapainoksi sitten nopeata dopamiinia tuottavaa somea, telkkaria, aikuisviihdettä, viinaa, herkkuja ynnä muuta sellaisia. Ikinä ei ole aikaa pysähtyä ja nauttia siitä, kuinka mukavaa on olla elossa, kun ei vaan anna jokaisen elämässä olevien stressaavien asioiden koostaa koko elämää. Evoluutiomiehen parissa kasvaneena sinulla on aina paikka sydämessäni. Toivon kaikkea hyvää sulle ja tiedän, että päädyt vielä polulle, missä sinulla on kaikki mitä haluat ja tarvitset ja pääset eroon kaikesta ikävästä. PS, jos kaipaat juttukaveria tai haluat vaihtaa ajatuksia tai muuta sellaista, saat varmaan jotain kautta mulle laitettua viestiä. Mä halusin vähän niin kuin lukea ton kommentin kokonaan, pieniä kieliopillisia, niin mä luin sen vaan kokonaan, kun mun mielestä oli jotenkin tärkeä kunnioittaa viestin laittajaa silleen, että on lukenut kokonaan. Mutta oli sitten työkykyinen tai ei, niin eikö jotain mun kasvatuksessa on mennyt pieleen, että musta tuli tämmönen hulttio. Mutta sitten taas, jos mä oon ollut, kato kun joku ihminen on voinut selvitä ja joku ihminen ei ole selvinnyt, niin siinähän tulee semmoinen fiilis, että ei perkele, kyllä mun olisi pitänyt mennä töihin. Mutta sitten onks mulla ollut kuitenkin semmoinen elämä, että tästä on ollut hyötyä, tästä mun rappioelämästäni jollekulle, vai onko tämäkin video vain tulkittavissa siten, tulkittavissa kipuiluksi ja syyllisyyden tunnoksi, mikä päälleni on asetettu siitä alituisesta työttömyydestä? Varmasti näinkin. Ja ei kannattaisi sohaista muurahaispesää, mun omat mielipiteeni saattavat närkästyttää joitakin katsojia. Ja yleensä tämmöiset kipeät aiheet tuovat sen meidän välisen jännitteen katkeamispisteeseensä. No ei vaan. Sekin jännite voi olla hyvin pitkälti kuviteltua ja minun omassa päässäni. Se on yksi syrjäytymisen sivutuotteista, että elää liikaa oman päänsä sisällä kuvitellen ja olettaen, mitä muut saattaisivat sinusta ajatella kussakin tilanteessa. Ehkä siitä minä voisin työnteon kautta vapautua. Ja just eilen hapanmielen kanssa, tai en tiedä ollaanko milloin viimeksi keskusteltu, mutta ainahan se raha on niin kuin ongelmana, että pitäisi saada se koti DJ-studio. Semmoinen hieno. Niin totta kai työnteko mahdollistaisi tämän. Ja nykyään puhutaan paljon siitä, että työpaikkoihin on paljon hakijoita.
ja mun aukollisella työhistoriallani olisi vaikea myöskin päästä sinne töihin. Mut sit toisaalta taas välillä puhutaan, että sekin on potaskaa, että kyllä töihin halukkaita ihmisiä aina etsitään, niin sekin on vähän semmoinen näin ja noin. Ja sitten tietenkin mä oon, en mä uskalla ehkä sanoa näin, mutta mä sanon, miten mä kuvittelen, että asia on. Että osan mun nuoruuteni ystävistä mä oon vähän niin kuin menettänyt sen takia, kun musta on tullut tämmönen peräkammarin poika, joka, sanotaanko taivaanrannan maalariksi, vai miksi mua voitais nimittää? Semmonen jäbä, joka välttelee vastuuta, sillä on kauheasti kaikkia kauniita sanoja. Ja niin kauan kun mä saan elää kuplassani, missä kukaan ei tuottaa pillistäkin ja pakottamaan töihin, niin mä pelkään, että mun ajatusvinoumani vain pahenee. Voisiko olla näin paha tilanne? Ei oo. Ei missään nimessä. Mä oon nyt alkanut kuntoilemaan ja voimaan paremmin ja ihan omaehtoisesti tässä yritän skarpata. Mutta koska me kukin elämme omalla tavallamme ja olemme vain ihmisiä, niin totta kai siihen kuuluu myös ne jaksot, milloin on sitten sitä alkoholin käyttöä. Ja sellaisia perioideja minun elämässäni, että tulee se relapsi sinne alkoholin maailmaan. Ja se on totta kai ihan suotavaa, mutta nyt mulla on tämmöinen sisäinen kamppailu tulossa sen Vappuradion kanssa, missä välillä mä ylennän itseni, että tämähän tulee menemään ihan hyvin, ja sitten välillä mä sisimmässäni pelkään, että mä tarviin kaikki mun henkiset resurssini, että mä voin kestää sen projektin loppuun saakka kaikki ne epävarmuuksineen, mitä se pitää sisällään. Kiitos mun ihanille webmastereille, ystäville ja kommentoineille ihmisille, jotka ovat tämän elämän mahdollistaneet. Ja varmaan kiitos myös mulle itselleni, että on jaksanut. Eihän tää tubettaminenkaan nyt helppoa oo silleen. Oikeastaan aika vimmainen ammatti tää tubettaminen siinä mielessä, että vähän kanakasti, että laitetaan. Vimmainen ammatti siinä mielessä, että tässä ei oo kauheasti liksaa ja välillä voi olla aika pelokas olo ihmisten suhteen. Se rupes kielmaa. Tehän pieni aamipala. Mutta se hyvä kurvilla chili. Mut joo, ei, en nyt tarkoittanut, että mun olisi, että tää olisi jotenkin vittuileva video. Tää tuli vaan tähän tuli vaan kipinä tässä äsken, kun katsoin, saakohan sitä mainita. Mä en tiedä, saako ihmisiä liikaa heidän nimeään hokea, saavatko he olonsa vaivaantuneeksi siitä, mutta Villonin liveä kattelin tuossa ja siellä puhuttiin siitä työmoraalista. Ja mitä jos me ei saatais, tai mä en saiskaan pitää itseäni selkärannattomana, vaan mitä se järjestelmä on se? Enkä tarkoita silleen hippitouhulla, että järjestelmässä on vikaa, bro. Tää on kaikki vaan vedetty meidän silmille, ettei me tajuta, että me ollaan kontrollialaisen. Vaan niinku, että no en mä tiedä. Tuskin tääkään nyt tää nykyinen asetelma voi kovin kauan jatkua, että no, tää on kyllä huono video julkaista, koska tässä on paljon semmosia kipeitä asioita ja monet näkee, mutta niin, tai mä nyt laitan ajatuksia. Mä ajattelen taas kerran mä teen sen, että mä ajattelen teidän puolesta. Niin kuin, että mä oletan tietäväni, mitä te olette mieltäkin kustakin asiasta. Ja sitä ei kyllä saisi tehdä. Ja varmasti tämä video aiheuttaa paljon kauhuja.
siitä, kun joutuu tavallaan kasvokkain todellisen lusmuminänsä kanssa. Niin se on aina semmoinen hetki, että tulee vähän vatsan pohjasta sijoittaa. Nämä yleensä realisoituu semmoisina herätyssoittoina, kun ollaan esimerkiksi sukukokouksessa ja siellä on ne perheen päät rehkineet jo 30 vuotta kunnolla duunissa. Ja jotenkin heistä tulee niin miehinen ja maskuliininen olo ja semmoinen vastuunkantavainen olo, terve, ryhdikäs, hyvät hartiat olo, kun taas mulla itselläni meinaa sortua ja heikottaa, kun tietää minkälainen alhainen matonen on. Selkärangat on väsykkä, niin eikö se ole outoa, että jonkun ulkopuolisen rakennelman sanelemana mä päädyn ajattelemaan itsestäni näin, vaikka mähän on todella vahva. Niin se on kummallista. En nauti tästä rakennelmasta ja siitä, mitä se saa ihmiset ajattelemaan ja tuntemaan toinen toisistaan. Mäkin olen niin kuin myrkyllisimpänä hetkinä sähissyt työtä tekeviä kohtaan, työukkot. Varmaan jostain kateuden ja vastakkainasettelun jännitteen synnyttämästä diskurssista. Vittu, miksi sanoit noin perseellisesti? Miksi sanoit noin perseellisesti tämän asian? Että varmaan mäkin olen sitten ollut mukana luomassa sitä vastakkainasettelua ja kuilun syventymistä. Tuo ruoka on valmista. Pieni pasta ja pieni tällainen. Niin. Ollaanko me kaikki demoneita ja jokainen näyttelee vaan omaa rooliaan siinä työttömyys versus työllistyneet keskustelussa? Kaikki on oma punching bagginsa ja marionettinsa näissä hommissa. Joo. Eikö siis sen enempää? Mä en tiedä, tuliko mun mitään hyvää pointtia. Varmasti siinä on joku semmonen psykologinen tausta, että tuskin mä nyt vaan oon vätys. Vai jotain suurempaa on täytynyt tapahtua silloin haasteellisissa kotioloissa, mikä sitten taas on johtanut siihen, että että olen mukaan valinnut tämän polkuni, vaikka eikö se free will ole vähän niin kuin illuusion. En tiedä siitäkään tuon taivaallista, että mikä vapaa tahto mulla mukaan. Koska jos mulla olisi vapaa tahto, niin mä en tekisi tätä videota. Tämä on semmoinen video, missä syntyy eniten sitä pelottavaa keskustelua, missä mä joudun kohtaamaan itteni sellaisten ihmisten linssien läpi, jotka käyvät töissä. Ja siinä tulee aina se semmoinen herätyssoitto, kun näkee. Se on sama kuin silloin baaripöydässä se yksi nainen oli. Ehkä ihmiset näkee mun lävitseni silleen näinä heikkoina hetkinä, että että toi jätkä ei ole töissä ja sitten ne call auttaa, ne niinku vaatii mut tilille siitä. Ne näkee mun työkykyisyyteni ja ne näkee mun vastuunvälttelyni. Niin ehkä sen takia nämä videot on niin pelottavia tehdä. Nää ei päästä ihmistä helpolla. Mut helvetin hyvä video taas, täytyy taas kiitellä itseäni. Mä oon niinku tavallaan tänä vuonna puhjennut tubettajana ihan uudella tavalla kukkaa. Että kiitos, varmaan siitä kuuluu myös niin hyville kuin huonoillekin. Tai palaute niin hyvää kuin huonoakin. Se on niin paljon, että minkälaisen linssin läpi mä niitä tarkastelen. Että jos mä uhriutumisen linssin läpi tarkastelen omia kommentteja, niin kyllähän kaikki tuntuu silloin vähän semmoiselta minä vastaan maailma-asetelmalta. Ei kannata liikaa uhriutua, että pitäisi myös jotenkin antaa sen alkukantaisen energian vahvistaa ajatusta siitä, kuka minä olen. Eli jos mä oon silleen hartiat lysyssä ja tuun anteeksi pyydelleen tilanteeseen, niin totta kai ihmiset aistii sen energian minussa ja sitten he ajattelevat, että no, toi on vaan tommonen vätys. Mut sit jos sä ootkin silleen vahva ja mietit, mistä kaikesta sä oot selvinnyt, niin ei se sitten enää tuu silleen kulmakarvojen alta lymyilevänä ja
pahoittelevana tilanteeseen. Näin ainakin toivon, mutta se nähdään sitten monen käänteen kautta, että mihin tämäkin kummallisuus lopulta johtaa. Kiitos, että katselitte. Nyt syödään aamupala, uploadataan YouTubeen tämä ihana työttömyysvideoni ja ei muuta kuin päivä kerrallaan eteenpäin. Koitetaan kukin jaksaa omalla tyylillämme. Tassutellaan menemään. Ollaan kiitollisia niistä terveistä päivistä, mitä on ollut. Mä tykkään erityisesti niistä päivistä, kun mihinkään ei satu. Usein mä ajattelen, että voi vitsi, kun en ole laihtunut taaskaan. Mut sitten kun huomaa, että kuitenkin, oho, tässä jaksaa seistä ihan hyvin ja tehdä ruokaa ja tiskata ja syödä välillä omppuakin, niin holy fuck, muutosta on tapahtunut. Ne muutokset on vaan niin pieniä, että me ei nähdä sitä itse niin kuin isolla skaalalla. Sitten vasta kun zoomaa ulos, niin tulee se semmoinen, kun ollaan vahvistuttu. Ei muuta kuin näihin vahvistuneisiin päiviin täältä tähän.